Lunta ja pakkasta, syksyn värejä ja häivähdyksiä kesän vehreydestä. Tätä tarjoaa tällä hetkellä eteläinen Lappi, Rovaniemi. Tässä ollaan Rantapitikan uimarannan kaupunkipuistoalueella. Leutosyksy on viime päivinä vaihtunut enenevässä määrin talveksi. Parisen päivää sitten satoi ensin lumia. Se on pysynyt, sekä yöt että päivät ovat olleet kylmiä. Päivisin nollan tuntumassa niukasti plussan puolella ja runsain paikallisin vaihteluin. Ja öisin reilusti pakkasta nyt on ollut viime öinä. Muun muassa nyt viime yönä oli 10 astetta pakkasta Rovaniemen kaupunkialueen virallisissa mittareissa. Ja varmaan laajan kaupungin alueella sitten muualla saattoi olla kireämpääkin pakkasta. Joten Lappiin kannattaa edelleen matkustaa syyslomalle. Tarjolla on runsaasti vielä syksyisiä värikkäitä koivikkoja ja samaan aikaan häivähdyksiä kesän vehreydestä kasvillisuudessa joissakin koivikoissa ja jotakin pensasalueilla. Mutta enenevässä määrin talvi on saapunut ja saapumassa eteläiseen Lappiin Rovaniemelle.